Olutposti, se saapui Tampereelle ja nyt on laitettu karvaa pöydän ääreen aika tanakasti. Tässä on vähemmistönä tuntuu. Pitkäkäs aika siitä on, kun käytiin viimeksi tällä. Se on varmaan... Vuosi. Vuosi. Olette just muuttaneet tuohon. Oottiin, vähän reilu vuosi. No, joo, aivan. Siinä se on vuosi turahtanut. Niin on yhtäkkiä. Mitäs tässä vuotena, pystyttekö referoimaan, mitä tässä nyt tapahtunut? Panimo on kasvanut ja... No ehkä tärkeimpänä koko niin kuin suomalaisen olutkulttuurille mun täytyy sanoa, että me ollaan saatu sainattua kovia jätkiä tänne meidän talliin. Niin kuin on tullut kaikenlaista osaamista ja kokemusta ennen kaikkea. Soraniemen Veikkohan on ollut mukana alusta asti, mutta nyt vihdoista viimein pystyttiin sitten Veikko-palkkaa meidän yhteisomanakeriksi niin kuin täyspäiväiseksi. Mm-hmm. Ja sitten ollaan noilta isommilta panimoilta saatu väkeä tänne niin kuin meidän kasvuun tukeen, koska laitteistot isonee koko ajan ja kasvu sitten niin investoinnissa ja näissä näkyy, niin sitten sieltä löytyy osaamista, tiedäksä. Niin se on ihmiset etusijalla. Totta kai siis myynti kasvoi viime vuonna 150%. Ja viime vuonna tehtiin 1,35 miljoonaa litraa. Tänä vuonna kasvu näyttäisi alkuvuoden perusteella semmoista 55-60%. Paljon tätä jengiä tässä nyt on teillä duudessa, niin kuin vakituisena? Vakituisena 2-6. Niin varmaan sitä luokkaa, joo. Joo. Sitten siihen päälle harjoittelijat opiskelijat. Ja mitä toimikuvia tässä niin kuin on? Siellä on tietenkin myyntiä, taloutta, mitä muita tämän kokoisessa panimossa vaaditaan? No. Varastossa on oma henkilökunta, astioinnissa on oma henkilökunta, labrassa on oma henkilökunta, siellä on tällä hetkellä 3 tyyppiä. Ja kellarissa on oma henkilökunta, keitossa on, keittiössä on oma porukka, että ollaan päästy niin kuin sillä lailla, että porukka rupeaa fokusoitumaan niin kuin hommiinsa. Se on tosi tärkeää ja tuotepäällikkö meillä on nykyään täyspäiväinen niin kuin mainitsit talous ja myynnin puolella, niin on oma henkilökunta sitten, että tämä rupeaa niin kuin... Totta kai kasvun myötähän tämä niin kuin tulee ihan niin kuin oikeissa yrityksissä. Ja sitten teillä on tätä event-toiminta, tapahtumatoiminta. Tapahtumatoiminta, joo, kyllä. Et siinä on sitten vielä oma juttunsa. Ja nyt on tullut niin kuin verkkokauppahommat, että me ruvetaan siis olutta myymään verkkokaupan kautta ja jopa väkeviä. Että se on nyt tulossa. Ja tämmöinen fanitoiminta, kun meillä on hirvittävä määrä tietysti faneja, niin ruvetaan huomioimaan heitäkin tietysti sitten kaiken. Ja joka puolella maailmaa voisi sanoa, kun me tehtiin Korpiklaani olut, niin kuin Korpiklaani uutisoi sen omilla sivuillansa, niin alkoi sähköposti piliseen täällä, että ihmiset kysyy ympäri maailmaa, että mistä tätä saa tätä Korpiklaani olutta. Sitten vaan vastasi siinä Tampereella. Musiikki ja tuo alueen liitto, että se tukee toisiaan aika mukavasti näin. Tuossakin on varmaan hieroutunut muutama stara tuossa lavalla. Siinä on ollut ihan nimekkäitäkin esiintyjiä. Tai mikä nyt on, mutta, niin kyllä meillä täällä hyviä bileitä on järjestetty. Että. Ja tastingia järjestetään tässä samassa tilassa? Ja... Joo, meillä on 2 tilaa oikeastaan niin kuin tapahtumille. Että ylhäällä on pienempi maistelutila, maks 30 ja tässä on sitten maks 100. Tässä alhaalla ja sitten on saunat. Maailman ensimmäinen automatisoitu olut sauna muun muassa löytyy. Mikä olut sauna? Mitä se tarkoittaa? Maailman ensimmäinen. No totta kai se on maailman ensimmäinen. Totta kai täytyy olla maailman ensimmäinen. Totta kai, ei se muuta. Mitä se olut sauna tarkoittaa? No siinä on vähän totta kai, mutta meillä on semmoinen kasteen järjestelmä, tämmöinen automaattinen. Se huomioi sit saunan lämpötilan kosteuden ja suihkauttelee sit sieltä, mutta sen sijaan, että lisävaihtoehtona on veden lisäksi sitten niin kuin tämmönen
voi valita meidän jonkun olueen, jota sitten tämä järjestelmä rupeaa sitten suihkauttelemaan sinne. Onko tätä punaista ripsuteltu kiukalle? Tota mä en ole kyllä testannut, että se on niin uusi tuote. Että. Mikä tämä muuten on? Se on tämmöinen Red Berliner vadelmavehnis, että semmoinen 3,8 taisi olla pinnoilta. Tosi sopii tota tytöille ja tota noin, niin meille varsinkin. No meille varsinkin. Kiva. No, osake Annitkin oli ja tuossa ja menikö putkeen? Joo. Meni. Paljon teillä on osakkeita nyt tässä? Lähentelee 5000. Joo, karman alle 5000. 5000? Joo. Okei. Sehän on vähän niinku, no samallahan on erilaisia faneja ja totta kai vievät sanomaa eteenpäin. Kyllä. Täällä tapaa. Tähän tämä homma on alusta asti perustunut. Juuri sen. Onko ulkomailta asti vai on? On. Okay. Kyllä pääosa Tampereen seudulta on tietysti. Että. Niin te olette identifioitunut kyllä aika mukavasti tämmöisen niin kuin tämän Tampereen seudun, Pirkanmaan seudun omaksi panimuksi. Ja onko teillä joku strategia ollut tämän kanssa juuri, että täältä lähtee? Niin kuin tuota? Ehdottomasti. Ehdottomasti, että tämä on hirvittävä voimavara, mitä tästä saadaan. Ja tota noin, niin järjestettiin itse asiassa pari kyselyä, ollaan tehty sekä alueen kauppiaille ja nyt just saatiin eilen tieto, niin tota, toi tutkimusyhtiö Innolinkki teetti sitten tota noin, kuluttajatutkimuksen meidän merkityksestä Tampereelle, niin aika huikeita tuloksia on tulossa, tai niin kuin tälläin. Mutta tämän kasvun kautta ollaan kohta siinä tilanteessa, että meidän täälläkin loppuu meidän tilat kohta. Et vaikka me saatiin tähän 2500 neliöä lisää verrattuna viime paikkaan, niin tota, täältä on niinku viimeiset neliöt sit suunnilleen kohta puolin käytetty. Että tuolla on ihan uudet isot hallit, mitä säkään nyt on nähnyt, niin tota, valmistunut. Ja tota, se on sitten siinä, ja jos kasvu jatkuu tämmöisenä, niin meidän on, ja muutenkin meidän kontrolleri ja talouspuolen ihmiset on niin kuin sanonut, että olisi järkevää omistaa ensinnäkin se oma kiinteistö, että me ollaan, todennäköisesti ollaan menossa keskustelemaan kaupungin kanssa, että löytyisikö tonttia ja rakennettaisiin sitten. Justiinsa itse asiassa tähän niin kuin liittyen, niin naureskelin, kun tällä viikolla kävi rekka hakemassa Eurooppaan litrioluita ja muistan, kun olin Tuomaksen kanssa noin 7 vuotta sitten tuolla Ikurin perämettissä katsomassa tiloja panimotoiminnalla. Se oli semmoinen pieni autotalli ja se vaikutti silloin oikein hyvältä vaihtoehdolta. Sitten on kuitenkin 7 vuotta aikaa ja nyt on niin kuin aika nopea harppaus loppujen lopuksi. Minnekäs tota, minne Lidl-homma, sehän eli selviää Euroopan Lidleihin teidän oluet sitä kautta? 2300 myymälää kahdessa. 12 maata voitiin ottaa vastaan. Tai joo, 12 se oli. Joo. Ja tota noin, niin sanotaan näin, että se on tärkeää, saada hyvä referenssi siitä. Pystytään näyttämään kyntemme niin kuin tavallaan kansainvälisille kauppaketjuille ja tota noin, niin saadaan päästään tätä kautta ehkä neuvottelupöytiin sitten paremmin. Sanotaan näin, että tämä on nyt muuttunut vähän tämmöiseksi, että niin kuin mieluummin sitten niin kuin vähän isompien toimijoiden kanssa sitten tota noin. Niin parempi se kertainen rytinä kuin aina ne napina ne tota, näissäkin. Mistäs maista, jos me nyt lähden tästä Eurooppaan reissaamaan, tota, etsimään teidän oluita muitakin kuin täältä kotiseudulta, niin mistä maista mä sitä niin kuin löytäisin? Tanska on ensimmäinen, sitten on siinä Saksan ympärysmaat, Saksaan sitä ei mene. Saksan ympärysmaat, sitten oli Serbia, Kroatia, molemmat Irlannit. Joo. Hollanti, Belgia, Itävalta, Sveitsi. Niin. Puola taisi olla. Puola taisi olla kanssa.